Joo. Tiedättekö miten tuommoinen halpuutettu tarjous teollisuuspölyiimurimerkki Campekki niin eroaa semmoisesta niinkö paremmasta kalliimmasta versiosta? No tehon puolesta ei mitenkään. Äänieristettä on hieman vähempi, että ilman kuulusuojaimia sillä ei pystyisi ulkona imuroiteen. Mutta se suurin ero semmoiseen puolet kalliimpaa teollisuuspölyimuri on tässä. Joo, siinä on tuo imuyksikkö. Ja sitten tämä on se juttu, miten tämä eroaa nyt sitten kalliimmasta versiosta. Huomasin sen itsekin juuri tässä. Että kun on semmoista kalliimpaa kuivamärkäimuria pystyy käyttämään siis säkillä ja ilmansäkkiä pönttönä. Ja tästäkinhän tämä rosteriastia, niin tuohan tyhjenee paremmin mitä semmonen muoviastia. Kätevä tyhjentää, joo, ja se helposti ei haittaa, vaikka tuo jo irtonainen, se pystyy rattaiden kanssa kippahan kätevästi. Mutta kun tästä puuttuu nyt se suodatin verkko tästä halvemmasta versiosta vakina. Huomasin sen juuri äsken, koska siellä on ääni rupesi kasvaa ja teho laskee. Ja sitten no mikä on meininki, on putkikaijat tukossa, niin siellä on tuo siipiroottori on täynnä nyt tuommoista heinänpätkää, kun mä oon tässä tämmöstä pikkupaalaajaa putsaamassa. Eli tuosta kun puuttuu nyt täysin suodatin kangas tästä halvemmasta versiosta, niin se vetää sitten kaikki ilman pölypussia käytettäessä, niin se vetää silloin kaikki tonne roottoriin. Ja se mikä ei tartu tonne roottoriin, niin se luontevasti puhaltaa seinille toista puolta ne kaikki. Se ulkonahan se ei haittaa ja tässä ei ole semmoista pölyä, joka nyt lentäisi mihinkään, mutta tuo kyllä lopettaa se imutehon, kun tuo roottori on täynnä heinänpätkää nyt. Että se siinä se ero, että nyt hoksasin teille, jos meinatte tehdä samaan tempun muukki, että tämmösen halavan teollisuuspölyimurin, vaikka on merkki Campen, niin kun sitä ei voi sisällä käyttää, kun se huutaa niin paljon, että särkyy kyprokit seinistä ja naapuri tulee kanssa kysyä, että mitä helvettiä täällä oikein tapahtuu. Niin sitten tämä on tämmönen ulkokäytettävä vehe ja tätä tässä lisävarustelusta tällä meinaa tämmöisiä ulkohommia tehdä, tai se kyllä päätyy romukoppaan muuten hyvin nopeasti. Avataan vielä tuo roottori kunnolla ja katsotaan mitä se on syönyt. No niin, meillä on pulttipyssyllä kätevästi keskimutteri roottorista irti. Mutta tässä tuleekin tämä aprillia kohta. Vaikka jo aprillipäivä. Hauska tyyppi oli, joka on kehitellyt tämän vehkeet. Tällä tavalla. Tämä nousee koko roottori tätä irti. Moottorin kanssa. Siis moottorin kuoret ja roottoripaketti ovat nyt yhtä. Tai nämä roottorin suojakuoret kuuluu. Roottorin suojakuoret kuuluu tähän roottoripakettiin. Ja tietenkin meillä on täällä, kun on sähköjohot, niin onneksi on tämmöisellä irrotettavalla apikoliittisysteemillä kiinni. Mutta johdot ovat tietenkin saman väriset. Niin nyt ne kannattaa tässä vaiheessa merkata tai ei se nyt muuten tietenkään käy kasatsaa korkeintaan sillä lailla, että
että se niin pyörii väärinpäin. Että niistä tulee se kun pitäisi imiä, niin se puhaltaa, mutta merkkaa nyt johot, niin ei tarvi 2 kertaa sitten niitä kääntelehen toisinpäin, että sattuu menee väärinpäin kasatessa. Sitten jos otetaan johot irti, niin päästään purkahan tuo itse rotoriin. No niin, nyt kun otettiin 4 pentä ristipääruuvia pois, niin saatiin tuo roottori irti moottorista ja tämä itse moottoriroottorin tai laakerit vaihtaisi tähän helpommin, miten putsaa tämä itse roottorisiivikon, että tää tuli tämmönen Oh Please Kill Me -tyyppinen roottori, että tämä on vieläkin yhtä pakettia. Nyt pitäisi ottaa nuo lipsut tuosta irti ja mä toivon, että sitä ei ole sulatettu kiinni. Sitten pitää hankkia, tai ei hankkia, vaan hakia toinen teollisuuspölymuria painelimalla, putsata täältä painelimalla, painaa tältä siivikosta törkyä irti ja imurilla vettää täältä toista reiästä pois niitä mujuja, niin jos tämä on sulatettu kiinni. Sitten tämä on semmonen kertakäyttöroottori, jos tämä on sulatettu kiinni. Että kyllähän se siihen varmaan sikaflexillä tai jollakin liimalla kiinni saa takaisin, mutta veikkaa, että se on hieman epätasapainossa sen jälkeen, jos tuo menee aukaseen. Että sulatuksista, että se vippaa sen verran, että ei välttämättä kovin pitkäkään vehe senkään jälkeen. No, katsotaan. Sitten meidän helisti näyttää aika puhtaalta. Siinä eka ruuvimeissillä aloittelin ja sitten nulla tiivisteenvaihtokoukuilla niin putsas täältä näitä siivikon yläpäätä, niin ei tarvinnut ruveta avaahan tätä kotelua, että joo, en käyttänyt missään uunissa enkä ei ole mitään autotallipataa käytössä ja sitten en ruvennut nyt tätä yläpäästä siivikkoa, niin tietenkin jos olisi ollut kova jätkä, niin olisi vaan toholla painanut liekkiä tonne, niin olisihan ne palannutkin sieltä pois ne roskat, mutta ja sitten vaan varautunut sammutusvälineellä siihen, mutta ajattelin nyt ihan käyttää tämmöistä manuaalista putsaustapaa siihen ja eipä siinä, lyöjäänpä paketti kasahan takaisin käänteisessä järjestyksessä ja kokeillaan sitten tuliko imuteho takaisin ja sen jälkeen me viritään siihen imusuodatin. Mulla on semmonen ajatus, että tuon pitäisi kyllä sillä aika helposti saada toteutettua kunnon imusuodatin niin, että riittävä ilmanmäärä menee läpi sitä kuitenkin, mutta kasataanpa nyt ensin tämä. No joo, nyt meidän teollisuuspölymuri on kasattu vakio-olomuotoon putsatulla roottorilla ja imuteho tuli niin paljon, että jos tuolla osoittaa imuputkella nyt taivaalle, niin lähtee pilvet tulee imuria kohti. Mutta jotta se imuteho myös säilyisi siinä, niin sitten mulla on siihen semmoinen ratkaisu. Ja mä kysyn teiltä, että joo, ootteko koskaan nähnyt ja kuullut semmoista 80-luvun puolivälin punaisia valmetteja, jotka juttelee kulkiessa tuolla maantiellä, että au, välilläkö löysää kaasua ja taas vetään kaasua ja uudestaan
hulpoa. Ja sitten, sitten on vähän uudempia mustakoppasia switcherahtimella, jotka sitten vastaa sitä. Ja sitten niihin liittyvään mulla on tämä ratkaisu tähän imuriin. Se on siinä. Että tästä kyseisestä töttöröstä vetää niin holsetti että switcheri tuolla Valmetin konepellin sisällä imuilimaa läpi, niin se muuten passaa siihen tuolla lailla. Että vähän possuliimaa sinne väliin ja pieni lyhennys. Että se ei ole kokonaan koko aikaa ei ole tuo esisuodatin nyt tuolla pölyimurin astian pohjalla vetämässä pölyä sieltä, että se on leijuu tuolla astia ylähällä. Niin lyhennetään sitä pikkusen, mutta eiköhän se tämä kärsseri saa tuosta tarpeeksi ilmaa läpi, jos se tuommoinen kahvilautasen kokoinen holsetti ja switcheri sieltä vielä ilmaa tuommoisiin noin 4-litrasiin moottoreihin. Joo. Että se vielä siihen ja sitten mä uskon, että meillä on sekä imutehoa että löytyy vielä ääntäkin. Tämä on aivan mahtavaa, että mä saan nostaa sitä tämän jälkeen, kun aina pistäisi virrat pois. Mutta se ikävä kyllä ei nyt tästä imusuodattimesta se äänimaailma niistä Valmetista lähde, vaan se on se pakoputki, johon on tehty semmoista naapurikylän pelottelun lisää silloin aikana, että se ensimmäinen Volvo PM Valmetin pakoputki ei oikein suodattanut niitä ahtimen kyseisiä äänitaajuuksia pois sitä äänestä. Ja näin meillä on teipillä linjattu katkaisulinja tähän Valmetin imuilman suodattimeen, joka on ensimmäisen kerran asennettu sisään johon 1.10.2001. Ja varmaan siinä seuraavaksi vuoksi vaihdettu toiseen, mutta onko ollut liian puhas heitettäväksi roskiin, niin se on sitten joku pahan päivän varalle heittänyt hyllyn päälle. Ja no, sieltä se sitten löytyi. Ja ei se mitään, tämähän on justiin passeli tähän kärsseriin. Nyt vähän possuliimaa tuonne saumahan, niin siinä on meillä kärsseri imusuodatin, tämmöiseen halppiskärsseriin, josta puuttuu. Niin se on varmasti kovempi imuilevan putsari nyt, mitä oikein niissä kalleissa malleissa. Vähän jää vielä kysymysmerkiksi, että minkälaista imuäänet tähän nyt tulee, mutta no, senpä näkee sitten, kun tuo tarttuu tuohon kiinni.